Dadissa räpettää moro, jatketaan Mario Odyssey on striimaamista. Täällä taitaa olla 4 striimi vuorossa. Tällä kertaa oli parin viikon tauko menojen takia ja viime viikon loppuna olisin voinut striimata, siis niin kuin menojen puolesta ei ollut ongelmia, mutta mun edelleen nämä silmäongelmat jatkuu vieläkin ennen kuin kevät kautta kesä tulee ja tää kuivuus häviää, niin mä en nähnyt pelata Marioa viime viikonloppuna, joten nyt näkee ainakin astetta paremmin. Jos mä hyppään jossain kohtaa rotkoon, niin mä pistän sen täysin näiden silmätippajuttujen piikkiin. Mutta pistetään resumea tästä näin. Mun mielestä me saatiin viimeksi silleen aika nätisti hommat haltuun, vai muistatteko, että oliko meillä tarkoitus tehdä täällä Ice-mestassa vielä jotain? Vai oliko meidän tarkoitus, että nyt menee ja sen takia me oltiin tässä? Että odotan pienen hetken, jos niin saan jonkunnäköisen vastauksen, nimittäin en suoraan sanottuna muista, miksi me jatkettiin tästä näin. Että oliko vaan, että me tultiin tähän näin ja piti lähteä menee. Jäi juttu saatiin tehtyä. Okei, no niin. Sieltä tuli varmistus. Ei vaan oltu noita muuneja vielä heitetty tonne pönttöön. Sinnehän ne sujahtaa. Ja sitten meillä on nytten... Onks mä tää 170 tyyppistä? 100... Okei, ei ihan. Mutta lähellä ollaan. 168. Viime jakso on jäänyt välistä, mutta miksi Mario on alasti lumessa? Niin, tosiaan... me käytettiin vähän aikaa niitä pilkkihaalarisettejä viimeksi, mutta yleisö äänesti, että me mennään tällä kalsarikauboi lännen nopein meiningillä, niin sillä me ollaan sitten myös menty. Ja meillä oli Seaside Kingdom seuraavaksi. Katsotaan nopein, täällä me ollaan pyörähetty. Joo, kyllä tää näyttäisi ainakin siltä, että me ollaan niinku kaikissa paikoissa käyty niinku... vähän pidemmän kaavan mukaan ainakin pyörimässä. Ja nyt ollaan menossa tänne Seaside Kingdomiin, ja me just tuossa striimin alussa soitiin Mario Sunshine musiikkia, niin vahingossa oli teemaan sopivaa. Tää on ulkonäön puolesta tosi mukava paikka. Täällä oli ihan niinku aika intense bossifightti, jos mä muistan oikein. Mutta katsotaan, että minkälaista on tarjolla, ja hyökkääkö Bowseri meidän kimppuun taas, vai päästäänkö me nyt ihan hengissä sinne asti? Frosted Cake. Joo, just joo. Ja nyt kun meillä on aikaa, niin luetaan taas vaikka näitä tipsejä. Joo, nyt voi voi. Seaside Kingdom, mitäs sieltä sanotaan? Carbonated siitä, että soppostupui kuitenkin nise. Visit for Giant Fountains. Noni. Siellä näköjään jotain tommosta vesimeininkiä, hirveä ylläri, Seaside Kingdom. Tuollainen jännän näköinen pönikkä tuolla keskellä ja tuollainen finkin näköinen labras tuolla ja katsotaan se, minkälaista meillä on täällä tarjolla. Glass is half empty. No mun se näyttää kyllä ihan tyhjälle. Siellä joku mustekkala poika imeskelee menemään. Ja ykkösprioriteettihan meillä on taas tälläkin kertaa, että me käydään ekan hoitaa tuo bossi ja sitten lähdetään seikkailemaan täällä, niin lähdetään sillä liikenteeseen. Puplaine, Beautiful Resort, Foul Creature. Katoppa nyt, siellä se vaan sparkle waterit lähtee sieltä, voitko pysäyttää. No, lähdetään kokeilemaan. Mikäs tää putki vie? Katsotaan ihan ekaksi tästä näin. Mikäs täällä on homman nimi? Feel the ground. Okei, tää... Katsotaas. Okei, mulla ei oo värinnät päällä, joten mä tuun tänne joskus. Mä en rupee nyt laittamaan niitä päälle. Vähän omituista, että niitä on oikeesti mahdoton saada, jos sulla on värinä pois päältä. Kun esimerkiksi noissa Mario Party-peleissä, jos sulla on vibrationi pois päältä, niin silloin... Onks tässä jotain? On näköjään. Niin jos niin sulla on vibrationi pois päältä, niin sit siihen tulee semmonen huutomerkki sen niinku vibrationin sijasta, että sä näet, että mihin pitää mennä. Mutta tässä ei oo semmoista vaihtoehtoa.
Keep. Otetaan sitä kuvatalteen. Ja... Okei, mä en oo ihan varma, mihin suuntaan menen. No, ihan sama. Lähetään vaikka ekaan käymään täällä. Ja sitten katsotaan, saatais joku apu, millä me päästään tonne, vai mennäänkö me vaan niinku kävelleen. Beach Volley Palante Monster Situation is Resolved. No hitsi. Beach House. Mä en muista, että mä oisin yli ikinä edes käynyt täällä. Tai sit jos on käynyt, niin se oli semmonen astetta nopeampi visitti. Jokaisella huikalla Sparkly Wateri katoaa kokonaan. On kai niinku semmoista lähdevettä, jos tää muuten on suolasta. Okei, okay, tätä varten me tarvitaan... Entirely relax. Okei, okay, me ei saada tulla sisään, vaikka meillä on niinku ihan ultimate relaxation kammat päällä. Tuohon saas kukkia. Täytyy jossain vaiheessa sit lätkästä se uimamaski päähän kai. Mitäs me täältä saadaan? No ainakin lähdetään tällä liikenteeseen, ostetaan tää meidän ensimmäinen muuni. Äsken sen pääsee kyllä ylös, jos kikkailee hieman sen hatunkaan. Joo, mä ihan suoraan myönnän, että mä en osaa silleen kikkailla, että mä pääsen sinne kunnolla. Piraattikamat. Joo, oh. Ei kyllä ihan... Ihan ei ole kyllä minun juttu tämä, mutta... Jätetään jollekin muulle ostettavaksi sinne. Tuolla on Cheap Cheap, nähdään vaikka sillä liikenteeseen. Ja tuolla on liilojakin, niin me voidaan hakea tällä Cheap Cheapillä. Noin. Ja oliks ne jotain suurempaa eroa, kun näitä oli mun mielestä pari väriä näitä Cheap Cheapia, olisiko ne jotain siistimpää ne eri väriset, mutta ihan hyvin me nyt tälläkin varmaan pärjällään näin alkuun. Täällä reunassa. Onks täällä lisää liiloja? No tossa on ainakin... Tehdään pien pomppaus tänne. Ah, se Cheap Cheap vaan räjähtää, jos se joutuu kuivalle maalle. Onneksi se ihan samalla tavalla toimi nää meidän irlkalat. Ei saas muuten oikein tätä lohta tuolta kaupasta ihan niin itsisti. Siellä se johtani, no niin, se vaan respawnas. No niin, siellä Lasu tuli heti kutsumaan chip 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 chip. Joo, sieltä se saman tien tuli. Pääseekö tänne näin syvälle? Okei, tässä on tää raja. Tietenkin, en oo kyllä ikinä noin pitkällä käynyt. Mennään täältä nappaamaan nää shellit talteen. Ja täällä paikassa itse asiassa nämä molemmat kollektiivit, eli moonit ja noi simpukat on liiloja. Ihan tuntuu vähän hassulle, että ne molemmat on ihan saman värisiä. Mutta tähän mennessä niitä on vähän sillä, että ne on aina liiloja ne kolikot, mutta sitten toi muunit on ollaan jonkun muun värisiä, mutta täällä onkin sitten liiloja. Tätä on hauskaa, kun toi Chip Chip tärisee niin paljon, kun sillä menee. Joo, en kyllä tiedä, että kai se on sit vissiin, kun ne on noin ei niin kovin aerodynaamisen muotoisia, niin niitten on sit tälleen täristävä, että ne pääsee jotenkin fiksusti eteenpäin. Mikäs tässä on homman nimi? Vois mä heittää... Okei, okay, siitä tulee vaan yksi sydän. Ja siitä saadaan pikkasen rahaa. Napataan uusi Cheap Cheap tosta. Tää menee vähän tämmöiseksi totutteluksi, kun tulee aina tänne uuteen Kingdomiin. Mä täällä en oo omasta mielestäni ollut kun sen yhden kerran ikinä. Et mä en tullut tänne silloin mun ekan läpipelukerralla ikinä takaisin. Ja nyt sitten jos on mennyt joku kohta ohi, niin mä sen ekan läpipelukerran pelasin kahdessa päivässä. Et mä menin vaan silleen niin kuin aika nopeasti tän läpi. Mutta keräsin kyllä kaiken mitä silloin vastaan tuli, mut en niin kuin vetänyt useampaa visiittiä per Kingdomi. Niin sen takia joissain paikoissa ei tullut tehtyä mitään. Mitäs täällä on? Okei, me tultiin tänne Cheap Cheapille, mut sitten se lähti pois. Tunnel to the Lighthouse. Mitäs täällä on? Tossa kimaltelee jotain. No joo, ehkä mä annetaan sen olla. Se ei ollut niin kimalteleva, että olisi haluttu mennä heti tästä meidän formista pois. Aha, täällä onkin näitä Mario 64:sta tuttuja VR:itä. Nää oli kyllä pieninä ihan äänettömän pelottavia.
Enää nytkään mitään hirveän kivoja katsottavaa olla. Turva päälle! No niin, kyllähän me päästiin. Ja täällä alhaalla ei pitäisi olla semmoista jätkää. Nyt olisikin ihan hirveä jumpscare, kun tuot kyljestä olisi tullut semmonen. Mikä tämän pointti on? Miksi tää kiiluu tälleen? Onko se vaan efekti? Ja se hämää mua. Oi, sieltä tulee ihan hirveästi näitä. No onneksi ne ei voi lähteä nyt niinku vapaasti kikkailemaan, mitä niitä huvittaa. Joten päästään kyllä karkuun. Kappas vaan. Täältähän näitä liiloja löytyy. Ei kyllä varmaan ihan tuota satasta tulla ekalla visitillä nappaamaan yläkertaan. Johan nyt hyppii huonosti. Noni. Jätetään kala tänne näin. Okei, päästiinkin tänne oikein ylös. Tää ei varmaan ollut ihan se legit paikka, mihin meidän piti mennä, koska mä en muista, että mä olisin tuota putkea käyttänyt ikinä. Mut kyllä tää ainakin näkyy tälleen, tuli tää katsiinikin, että jotain tässä nyt tapahtuu. Voi olla, että on vaan unohtanut, että oli tuolla käynyt. Ja tätä nappulaa, kun me painetaan, niin sieltä tärähtää jätkää päähän toi. Ja alkaako se nyt se bossi jo? Ei. Joo. Ahaa, joo. Näitä olikin monta, mitä piti aktivoida, niin voipi olla, että sen takia on unohtunut, että mitä täällä yhdessä piti tehdä. Käydään tässä alakerrassa ennen kuin mennään tuonne pidemmälle. Elikkä voi kaikki pitää aktivoida. No, otetaan toi sydän tosta talteen. Siitä saa kuitenkin kolikoita, joilla jopa tekee jotain tässä pelissä. Ei ollut tuolla ylempänä mitään. Se teki nautinnollisen näköistä kattoa, kun toi pyörii tossa tolleen. Tollain stressilelu juttu. Mä jotenkin, se on sama efekti kuin siinä, että jos sulla on tuolla toimiston työpöydällä semmonen pien hiekkalaatikko, missä on semmonen pien harja tai joku, millä sitä pystyy tasoittamaan. Semmonen samanlainen, kun toi menee noin nätisti tuota maata pitkin tolleen. Kyllä kelpaa. Onkos täällä kilttejä, liiloja? No ainakin tässä on toi puumapiitsi taas tosta talteen ja tästä tulee varmaan vaan rahnaa. No niinhän siitä tulikin. Oi. Tuolla on liiloja. Menin vahingossa. Täältä. Nämä näin tsekkaan ihan kohta, mitä tuolla chatissa oli sanottu. Tänne veden alle ei viitti jäädä vaan lukemaan tai saattaa käydä hassusti. Noin. Niin joo, ihan tota, niin totta, että oli toi yöllä toi kellojen siirtyminen. Sen puutarha. En mä tiedä, olisiko sitten sen niminen sellainen hiekkalaatikko, missä on semmonen pien haravat sydämiä. Ainakin mun iskän tuolla toimistolla työpöydällä on semmosen nähnyt, niin siinä on semmonen samanlainen fiilis kuin tässä, kun katsoo tätä. En mä tiedä, onko se nykyään spinnerit vai mitkä on tämän toiminnan korvannut. Mut joo, tuolla kello vaihtu ja mä en oo sitä varmaan mitenkään muuten huomannut kuin sillä, että toi se Fire Emblem mobiilipeli, kun siinä on nyt talvella aina niin kuin se daily resetti tapahtunut 9 aamulla. Niin nytten tänään sitten ei 9 ollutkaan tapahtunut mitään. Niin olikin tota, niin sitten tajusin siitä, että oli vaihtunut toi kello eteenpäin. Saadaan vähän enemmän valosaa aikaan. Tuolla on pari liilaa. Käydään ne gräbäämässä, mutta sitten lähdetään ihmettelemään, miten semmoiseen seuraavaan turniin pääsee. Täällä on näitä. Miten, miksi mulle tulee Batmanin näistä mieleen? Kai se on vaan, kun on tommonen pien maski tos noin. Katto Batmaneja. Niitä tulee ihan hullusti. Tää on se sama fiilis, kun kaikki näyttää Batmaneilta, kun se, että silloin kun Attack on Titan niin tuli se anime, niin silloin kun mä olin käymässä tyyliin viimeisimpiä kertoja, eli aika monta vuotta takaperin, mä olin Desu Tomissa käymässä, niin joka toinen
oli Attack on Titan cosplay, minkä siellä näki. Niin tuossa oli tommonen samanlainen efekti. Täällä olisi tämmönen, mut mä en tiedä ihan miten me saadaan sinne pintaan asti toi. Voidaan me puhua tälle Sphinxille, kun me ollaan kala. Voidaanko me vähän jutella? Ei? Ehkä täältä saa jossain vaiheessa vedet pois, niin me tullaan sit uudestaan. Kuitenkin näyttää siltä, että täältä voisi päästä jopa pois ilman, että täällä on vedet. Mikäs tuolla on? Vissiin sydän. Tuosta napataan toi checkpointti. Ja halutaanko me sitten mihin päin? Tää nyt meni vähän tämmöiseksi tutkimiseksi ennen kuin me päästiin eteenpäin, koska mä en ole ihan varma, että mitä kautta me päästään niille torneille, mutta varmaan olisi parempi vaan lähteä sinne päin ainakin. Tuolla on ehkä jotain. Gräpätääs tällain, kaveri. Tää on mielenkiintoinen transformi. Me päästään tällä ylöspäin tai eteenpäin. Ja se ampuu tuota vettä tosta noin. Ja näpätääs tää kaveri uudestaan. Enpä tiedä, mikä nyt olisi niinku helpoin tapa hoitaa tää. Onko se, jos me vaan tehdään näin, niin ei ne kyllä laskeutunut nätisti. Voidaan, me menee ihan ikuisuus tehdä tää tälleen. Aivan, sittenhän meiltä loppu mehut kokonaan. Ai hitto, tää ei ollut hyvä idis. Menin laavan alle. Niinkin järkevää kun se onkin. No niin, lähdetään tästä menee. Tullaan jossain vaiheessa askartelee toi kunnolla. Käydään nyt nappaamassa täältä. Mitäs tässä kuplas on? Onko siinä vaan raha? Okei. Mä olin jotenkin toivonut, että siinä olisi ollut semmonen sydän tällä kertaa. Me ollaan ne kaikki sydämet käytetty jo. Ennen kuin murretti ottaa damagea. Käytäis tuolta nappaamassa yksi ennen kuin hukutaan. Flood Evolved, kyllä. Sitähän se oli. Paitsi että Floodia on kyllä mielenkiintoisempi ja mielekkäämpi kontrolloida kuin tuota kalaa, mutta on toi silti ihan jännä capture. Varsinkin kun päästään myöhemmin käyttämään sitä vielä paremmin. Näppä taas noin liilat tosta ja sit katsotaan miten me päästään tuonne seuraavaan torniin. Tänne kuitenkin varmaan ilmestyy jonkun verran niitä muuneja sit lisää, kun me ollaan taas se tornimeininki hoidettu. Käydään sit täällä visiitillä. Katsotaan mitä tavaraa se myy. Mitäs kumpa boijaa täällä tekee? Hei. Resort. No laitetaan sitten nää vaikka päälle hetkeksi. Koska me päästiin sinne taloon siellä sivussa, jossa meillä oli ultimate relaksaatiogearit päällä. Ja kyllähän tämä nyt varmaan semmoiseksi lasketaan. Me halutaan tuo stickeri. Mä tykkään siitä, että siihen kylkeen tulee noita. Ja sitten sen charm. Siihen ei meidän riitä mitenkään. Napataan tosta toi. Morjesta vaan sinne. Siellä on niin lisää porukkaa saapunut paikalle. Mulla oli pienet kuumotukset tuossa striimin alussa, kun toi lista tuossa chatissa ei näyttänyt, että täällä olisi ollut ketään paikalla. Sitten mä vaan kirjoitin sinne jotain ja sitten selvisikin, että täällä oli porukkaa paikalla. Mutta se vaan jostain syystä ei näyttänyt mulle, että täällä olisi ollut ketään. Mä olin vaan silleen, että no niin, mitäs sitten, että moro vaan kaikille, että ei kenellekään. Lähteekö tää auki millä? Voidaanko me vaan niinku crowdboundaa tähän vai? Okei, enpä ennen tommosta tappanut. Mitäs eri? Okei, tuolla on tommonen kiiltelevä, mut voidaanko me päästäs? No itseasiassa, lähetäis kattoo. Tuo kuitenkin näkyis tommonen vähän tollain reitin tyyppinen ratkaisu. Ehkä se avaisi jopa ton kuplan, minkä luona me äsken oltiin. Tehdään tästä tämmönen pieni varaston tyhjennys. No niin. Ja sitten napataan tää ihan alkupuolella ollut checkpoint, jota meillä ei vielä ollut. Ai hitto, Goomba kasa. Nyt tämä tapahtuu ihan juuri just nyt. Napataan noi tosta ja sitten muuta kuin Goombaa haltuun ja poikaa pinoa. Ai. Siitä noin kolmas kaveri. Noin. Mä oon pari semmoista romanttista kasakuvaa ottanut tässä mapissa. Otin tästä rannalta tällaisen oikein nätin.
meillä ei kyllä nyt tarpeeksi näitä dudeja, koska se yksi päätti kuolla tossa äsken. Joten, no, katsotaan sit läpäin, että mitä tapahtuu, jos me mennään vajaalla miehityksellä. Koska täällä on semmonen emäntä täällä ylhäällä. Okei, voi olla, että 4 ehkä riittääkin. Morjes. Okei, kyllä me siitä kuitenkin lohdutuspalkinto saatiin. 4 riitti. Ja tosta noin napataan. Noin. Onkohan ensimmäinen kerta, kun läpi pelaa todisteita. Siis mä silloin, kun tää peli tuli, oliks se nyt marraskuussa vai mikä kuukausi se nyt olikaan, niin silloin mä pelasin tän 2 päivässä läpi. Koska mulla oli silloin noitten mun muitten läpipeluitten tilanne semmonen, että mä en tätä Odysseyta niin silloin saanut aloitettua ja halus sit kuitenkin niinku tutustua vähän tähän peliin itekseen ennen kuin hyppäs tämmöseen ilmeisesti open world tyyppiseen kokemukseen silleen niinku ihan kuiviltaan, niin mä venin tän silloin 2 päivässä silleen pääpiirteittäin läpi. Mutta mulla on tässä vielä aika monta juttua, mitä mä en ole nähnyt ikinä. Niin, tässä on vielä monta muunia, mitä mä en ole nähnyt. 100% läpipeluta mä en aio tästä tehdä. Tässä on niin monta semmoista missionia ollut, että mulla ei varmaan skillsit riitä. Paitsi jos offscreenissä kokeilee useampia kertoja, mutta se on tullut huomattua näiden platformerien kohdalla. Että jos yrittää jotain, mihin ei niinku suht helposti rahkeet riitä, niin sitä videota tai sitä striimiä on aika tylsä kattoo. Et jos yrittää jotain platformauskohtaa silleen 15 plus kertaa. Jo 2 päivässä, tai silloin kun mä ostin tän silloin perjantaina, niin sitten lauantai-iltana tää oli läpi silleen. Sen verran mä vedin pikkasen niitä aftergame-juttuja, mutta en kaikkea. Nyt meidän pitää päästä tonne. Oltiks me äsken tuolla jo vai onks tää joku toinen? No, joka tapauksessa otetaan nyt ainakin tämmönen. Mun mielestä niin hyvä kirbytietämys kuin mulla onkin, niin mulle tulee vähän kirbyjutut mieleen tästä, kun näin tämmösiä tähemuotoisia. En tiedä onko tää niin jotain rasismia tai mitä, kun näyttää tähellä, niin se on kirby. Vai miten tää pitäis? Joka tapauksessa ne näyttää vähän kirby-sydämeille. Ja kirbystä puheen ollen, eikö se 6 peli tullut tyyli viime viikolla? Onks täällä semmosia, ketkä osti sen? Ja mitäs ootte diggailut? Että sen verran mä oon kuullut, että siitä ei ihan hirveesti vissiin irtoo iloa, jos sä pelaat vaan yksin. Että siihen varmaan tarvitsi kyllä kaverina. Ja tuolla on toi seuraava kiiltävä ja siellähän me mun mielestä oltiinkin käyty. Siinä. Joo, varpa taas sinne, kun ollaan nyt kuitenkin se pointti sieltä napattu jo. Kuulemma tosi helppo se kirvy. Okei. No se vissiin on vähän semmonen yleinen juttu, mitä kirvyn kanssa on ollut, että ne ei oo ollut vissiin vähän aikaan ihan niinku vaikeimmasta päästä. Mutta sit se robobotti oli ilmeisesti aika monen mieleen. Ja jo tuolla sanottiinkin, että on muuni täällä jossain täällä veden alla ja kyllä oli tarkoitus kyllä tänne palata jossain vaiheessa, mutta mä en viittinyt yhdellä HP:lla tutustua tähän laavajuttuun ihan hirveesti. Siinäkin tuli tehty aika hieno kikka. Hot springs are so nice and warm. Ja niinku roustasit sä just mut siinä tuu persepallo. Vai oliks tää vähän tämmönen niinku kaverillinen huomautus, että on muuten hyvä meininki tai jotain. Tuutetaan tänne vähän tota vettä lisää ja menee varmaan minkäännäköistä pakokeinoa, jos me nyt mennään tonne noin. Ehkä me, nää on niin kertakäyttö leluja nää elävät fludit. Napataan täältä. Oi hitto, et kyllä ei tee hyvää. Okei, tossa on sydän. Napataan se. Ja ei osuta tohon lava. Noin. Sieltä nyt ei tullu niin pahalle.
Jaa, nyt ollaan taas yhdessä HP:ssa. Ihan sama, nyt mennään tänne veden alle. Siellähän se muuni on, ei tarvikaan pestä kokonaan. Piti ostaa, kun demon perusteella vaikutti niin vahvasti monipelille. Joo, niin mä Wilperin kanssa tästä oltiinkin puhuttu, että oli niin semmonen monipeli fiilis siinä, että jos niin kun lähtökohtaisesti sä pelaat sitä yksin, niin kannattaa varmaan pelata sit sitä robottia tai jotain muuta vähän niin kun kovempaa yksin pelikirvyä. Niin nyt vedet voi ladata takas menemällä veteen. Joo, mä vaan osuin niin monta kertaa laavaan, että mä en onnistunut. Noniin, elikkäs siinähän se bossi nyt on. Ja tämähän pitää hoitaa niinkin, että käydään hakemassa pikkasen näitä liiloja. Eihän mä nyt vielä millekään bossille olla menossa kuitenkaan. Ja itseasiassa joo, pitääkin kysellä, kun oli muutama muukin peli tässä nyt ihan lähiaikoina tullut, niin niistä vähän fiiliksiä, mutta kysytään ehkä bossin jälkeen. Pidetään tää bossi nyt tässä ensin. Tuolla. Ja tässä on se mukava nyt, että koska me ollaan vedessä, niin tää ei kuulu mihinkään tää turbo tällä kalajantterilla. Antaa sinne toimeen, että ei voida liikkua mihinkään, jos me jäädään tohon noin. Sitten eteenpäin. Ja ylös. Ja sitten meidän pitää suihkuttaa tätä vettä sen päähän tarpeeksi. Noin. Ja sit, okei, sitä ei tarvinnut erikseen ground poundata. Mikin oli vaan jäänyt semmonen selkärankaan, että mä samanteen sen siitä tein. Mutta nyt ollaan saanut toi laava tosta pois, ja nyt vissiin ground poundikin tehoais. Nyt mennään aika hurjaa vauhtia ilmassa. Ja nyt vissiin... Ai! Mä lähdin liian aikaisin tosta kyydistä. Se ehkä vissiin vähän näyttää, että pitäis kuitenkin crowdboardata tohon noin, mutta katsotaan se. Jos tää vaikka ehkä pysähtyis. Vai pitäis meidän mennä tarpeeksi. Oi, mitä vesi. Pitäis meidän mennä niinku ihan sen päälle, sit vaan nopeasti lopettaa. Ei tarvi crowdboardia. Okei, yrittääks me vaan laskeudutaan sen päähän. Okei, joo, crowdboardi ei tee mitään. Sit oli vaan joku väärä mielikuva. Sitä pitää vaan suikuttaa tänne vedelle enemmän. Kai sit oli vissiin vaan, kun tykkäsit makeesta vedestä, niin tää suolainen vesi ei tee sille hyvää tai jotain sinne päin. Okei, nyt oli pelottavan näköinen porkkana suussa. En mä olisikin uskonut, että noinkaan tulee sanottua. Ja otappa tosta nyt vähän sinne. Noin. Ja oi, nyt loppu mehut kesken. Näköjään mustia nää. Pyhtykät tälleen normaalisti, mutta näyttää liloille kuin iso vettä, mikähän sekin aiheuttaa. Pysähdyppäs nyt pikkasen. Täältä tulee, ei, ei tulekaan, nyt loppu mehu. Päästään sitä uutta putkea vaan ja porkkanoita pesee vaan. Kylläpäs me ollaan just tässä vissiin sen alueen reunalla, niin se kääntyilee paljon. No niin, päästiin ampumaan 2 desilitraa sen päähän. Enää 100 litraa lisää, niin se on siinä. Ja siitä vähän kompotetaan. Nyt! Otappa tosta. Ei, ei riittänyt. Boing! Tää olisi tämmönen uimapaatti ja pomppumeeninkin. Rampuliini, pomppuliina, kaikilla mausteilla. Ton voi tappaa Gronbonilla, mutta se on niin paljon vaikeampaa. Okei. Sunshine-tyylinen bossimusiikki. Mä en sitä itse kuule niin hyvin, kun mulla on niin hiljaisella, mutta uskotaan. Tää oli mun mielestä yksi niin kun luovimmista bosseista, mitä tässä pelissä oli. Ja sieltä saatiin palkinto. Ei saada nytten kuitenkaan meidän kalsarilänkkärin kuvaa, mutta ehkä me tyydytään tähän meidän lomapukuun. Mennään kuitenkin Sunshine-teemalla. Oliko muuten ymmärtänyt oikein, että tässä nykyään voi saada sen Sunshinein, sen Hawaii-paidan, missä oli niitä shineja? Koska mä olin näkeminen semmosen kuvan. Onko se semmonen, mikä on tulossa joskus myöhemmin, vai onko se tässä pelissä jo? Onpas hienon näköinen auringonlasku ja sitten nuo kaikki lähtee tykittää tota oikein kivaa vettä tonne pönttöön ja
sitten ei muuta kuin Bowserin perään, mutta äläpäs nyt hötkyille. Meillä on taas niinku tää minimikontentti suoritettu ja nyt ollaan saman tien, että hei, lähetään menee. Täältä keilahallista ei täällä enää mitään nähtävää. Voi, meillä on tarpeeksi Power Moonia äkkiä poistaa. Hei hei hei, nyt hetkinen, ihan rauhassa. Hei? Onkos tää nyt mukava puku? On näköjään, ei muuta kuin sisään vaan. Mitähän täällä on tarjolla? Tota. What? Pitäis mun tehdä jotain, vai oliks tää vaan tämmönen hengailu? Joo, ihan hyvät movesit on kyllä, mutta taas voinut jonkun Dance Dance Revolution valuikin minipelin ottaa tähän väliin. Okei, se oli hyvin pitkälti siinä. Tärkeintä oli vaan ostaa tuo puku. Täällä ei tarvinnut tehdä mitään. Joo. Okei. No se meni hyvin. Oli yksi kyllä vaikeimmista muuneista tähän mennessä. Noin. Onkos tässä nyt jonkunnäköinen minipeli tarjolla? Let's play. No, sitähän tämä on. Okei, okay. Speed up. Montahan tässä pitää saada? Vai voikohan tätä niinku lähtökohtaisesti edes voittaa? Voiko tää vaan monta kertaa saa tehtyä? Get out of here! Kuinkahan monesta tästä? Saankohan tästä niinku 10 palkinnon? Mä kokeilen vielä tämän kerran, sit jos menee pieleen, niin sit mä katon chattia, että jos siellä on sanottu, että monesta tämä menee poikki. Koska ainakin se, että se laskee numeroita, voisi kuvitella tarkoittaa sitä, että tätä ei vaan niinku voiteta silleen, että sä vaan spaikkaat sen pallon tonne jotenkin. Vaan tätä vaan lätkytellään, kunnes on tarpeeksi. Onks meillä... Nyt on 10. Okei, 30 on ilmeisesti joku pistemäärä. Mä nyt kokeilen tämän kerran. Tää ei oo mitenkään ihan ultimaattisen jännää katsottavaa, niin sitten, jos tästä nyt ei mitään tule, niin sitten ei tule. Okei, me saatiin jo yksi. Noniin, tämähän riittää mulle. 30 ja 100, mutta 15kin meillä irtos yksi. Tää lohdutuspalkinto riittää mulle ihan hyvin. Zelda-fiilis tästä minipelistä. Okei, mites? Niin on, että pitää vaan tennistää niitten vihollisten kanssa. Ganondorfia vastaan sillä tyhjällä pullolla. Okei, nyt on turbot päällä. Päästäänkö me niillä tänne? Mitä täällä on? Joo, ei ole tämmönen juttu, mitä mä osaan. Nyt on kokeiltu. Lähdetään sit katsomaan, mitä me voitais vielä täältä kerätä. Nyt täällä oli ainakin semmonen kiva 2D-Mario-osuus. Niin katsotaan, jos me löydetään se. Sitä varten me tarvitaan... Me pitää löytää putki täältä jostain. Puraputki, missä olet? Tässä ei. Joo, tää kohta on se, missä me ollaan kävästy jo. Toi oli se rööri, missä me oltiin käyty jo. Ja... Tuolla me oltiin, tuolla on se Batmanin luola. Mitäs tuolla? Ei se vaan... Siellä on vaan joku kolo. Ei ainakaan vielä spotattu. No niin, nyt näyttää hyvälle. Mikähän näistä on se, mistä pitää mennä? No, se taisi olla, että itsessäkin oli osa sitä puslea. Piti valkata, mikä oli oikein. Lähdetään tästä liikenteeseen. Käy puhuu sille... Ginksille. Okei, eli Sphinxistä varmaan puhutaan. Onko siellä se vesi nyt silleen, että sinne voi mennä? Ja voin kyllä mennä sinne seuraavana. Vähän näyttäisi, että tää oli vaan tämmönen umpikuja-tyyppinen ratkaisu, josta me saatiin vaan fyrkkaa. Katsotaan sitten seuraava putki. Mun mielestä on tosi siisti toi idea näissä 2D-osuuksissa, että se 2D saattaa olla ihan missä vaan. Et nytkin tää on tossa meren pohjassa. Niillä voi puhua milloin tahansa. Miks mä en äsken onnistunut? Et olis mä muka väärässä kohdassa vai mikä siinä oli?
nyt se kohta on hajotettu. Ja se kuori päätti kadota sinne, niin... Tässä ei oo mitään. Voidaanko me vaan tehdä tämmöinen MLG? Voidaan. Mä haluan noin... Liila. Oho. Otin vahingossa tuon nimen kuvausmoodin päälle. Kyllähän me tästä nyt päästään. Olin ihan varma, että pää osui johonkin ja sinne meni. Hui! Okei, täällä ollaan. Napataan yksi kuori sinne. Hei. Täällä varmaan on salajuttu. Täytyy ottaa vähän vauhtia vaan. Oh, sieltä löytyi yllärimuuni. Vähän pitää aina pusata, että pääsee ihan siis niinku irralle. Eihän se muuten teho. Mut missä se normimuuni on? Katsotaan, onko meillä täällä jotain, mitä me ollaan missattu. Okei, tuota kautta me ei olla menossa. Hei, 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 seis! Okei, tää kohta on suoritettu. Ja nyt me tullaan tästä putkesta, joten toi on käymättä, mut... Vieks tää vaan sinne, missä me äsken oltiin? No, kohtaa tämäkin selviää. Joo. Elikkä... Okei, niin meidän pitää mennä tosta ylä. Joo, no niin. Nyt on homma selvillä. Jotkut varmaan ratkaistaan taas 3 millisekunnissa, mutta aina hetki pitää katsoa, mikä on homman nimi, ja sitten vasta toimitaan. Olis 2D-Mario valittu? Ensimmäinen 2D-Mario, missä oli jotain niinku eri kostumeita, oli Super Mario Maker. Siinähän oli tosi paljonkin kostumeita. Ainakin, jos mä oon oikein käsittänyt, riippuu lasketaanko se, että pääs pelaamaan useammalla eri hahmolla tyyliin Mario 2:ssa. Tuleeko teille mieleen nyt mitään muita muuneja, mitä meidän kannattaisi käydä etsimässä? Muuta kuin se Sphinx-juttu. Sen mä käyn tsekkaamassa nyt seuraavaksi, että miten me voidaan siellä tehdä. Ja se oli täällä päin. Oliko tuolla pohjalla? Ei näytä siltä. Se oli jossain muussa suunnassa. Tuolla mä haluan kyllä käydä nopeasti. Tuolla kolossa nimittäin siellä oli jotain. Katon ihan just siellä kysyttiin jotain, mä tsekkaan. Ihan just mä en täällä veden alla viitti kattoo. Noni, täällähän oli jopa muuni. Noni. On mun mielestä se on ollut kyllä ihan niinku tän Odysseyn julkaisusta asti se, että noi asut tulee sinne 2D-osioihinkin. Tulee eri asu, on koko setti päällä. Okei, se menee sillä tavalla. Ollaanko me nyt sen Sphinxin lähellä? Ei. Mikäs kolo? Ah, no niin, täältähän löytyi lisää liiloja herkkuja, että me saadaan ostettua jo se viimeinenkin juttu, minkä mä halusin. Ei ihan kaikkea, mutta kaikki tärkeimmät. No niin, täällähän tää Sphinx on. Nyt katsotaan, miten tälle puhutaan. Ei tee mitään. Pitäis mulla olla niinku... tälleen. Joo, okei. Okay. En olettanut, että pitää mennä meren pohjaan seisoskelemaan. Mikäs tämän paikan nimi oli? On tämähän oli tämä Bubblaine. Oikein meni. Aha, se oli vaan ykkösestä poikki. No mennään katsomaan, mitä täällä Sphinxin salaisissa luolissa on. Onko siellä vaan muuni ja se on siinä? Ilmakupla! No, sieltähän yksi kappale löytyy lisää. Tehdään semmonen päällisin puolin tarkastus seuraavaksi. Voi puhua vielä enemmänkin. Joo, okei, okay, se on sitten sama juttu näillä kaikilla Sphinxeillä, että niille kaikille voi puhua useamman kerran. Nyt tehdään kohta vielä semmonen päällisin puolin tarkastus ennen kuin lähdetään seuraavaan mestaan, nimittäin
Mulle ei tule oikein mieleen enempää, että mitä me voitaisiin tehdä täällä. Bowser Monster Seal 4. Mä ajattelin, että se olisi ollut se bossi, joka sen teki, mutta ilmeisesti se oli Bowseri. Lisää kysymyksiä. Turn it into a red fish. What ability did you get when you shook the Pro Controller? Siis niinku, Jeep Jeepihän on se transformi. Ja osaako ne ätäkkää? Nyt tämän mä kysyn teiltä ihan suoraan. Tässä vähän juominkia. Attack. Okei. Okay. 3 oikein. Hyvin meni. Vielä lisää. That can only be entered if you are wearing the chosen clothing. What is that clothing? Resort outfit. Nothing but undies. Ei kelvannu. Vielä lisää. en mä tiedä, onko se vaan, että sä haluu kysyä kysymyksiä. Vai mikä on homman nimi? Sunshine Tyrannin vesipallotyyppi. Okei, tuo puhutaan vaan sitä, siitä toisesta transformista tai siitä capturesta, mikä täällä on. Mulla ei ole aavistustakaan, mikä tää on. Et alkaako se niinku alusta jostain pikkaa väärin vai niinku, mikä tässä on? Mä en tiedä, mikä on Dorje. Onko se semmonen Lapras-tyyppinen mörkö, mitä täällä oli, minkä päällä on ne kaupat. Heitänkö mä vaan... Käykää kattoo netistä. Okei, sit mä vaan otan tuon. Okei, ilmeisesti se oli oikein. Se on täällä vaan kysymys se kysymyksiä. Ja nyt saatiin toinen muuni. Noni. No se ainakin kuulosti ihan oikealle vastaukselle. Ei ole enää kysymyksiä, hommassa nyt myrtsin. Otetaan rahnat talteen ja... Mennäköhän me nyt saatais toi meen edemmä täältä? Kun... Eihän me tätä niinku... Ei chipistä suuhun voi ottaa. No ihan sama. Lähetään menee. Ei tätä ollu... En ois halunnutkaan viiä toi mitään. Sitten... Mikäs mesta oli vielä? Muuta kuin... Tos on toi liila. Sinnehän me itseasiassa haluttiinkin. Joo, kyllä tää näköjään tämmösen ätäkin osaan mä vaan ikinä käytä. Ota messi ja ui pintaa. Okei, no mäpä kokeilen sen sitten vielä. En tiedä saako siitä mitään palkintoa, jos sinne vie vaan yhden semmosen, mutta... Käydään kokeilemassa, ne on aika pitkä matka. Ollaan kuitenkin vielä tässä kohdillaan. Mennään sitten vaan tonne ihan pohjalle. Napataan kyllä toi happikupla ennen kuin me lähdetään roudaamaan näitä. En tiedä, onko toi kasvi vai mikä siemen sydämi. Joo, kyllähän tämä onnistuu. Tämä uiminen näinkin. Ei vaan tullut kokeiltua. Niistä kaikista saa yhden kuin... Joo, okei. Okay. Eli se meni sitten samalla tavalla kuin muuallakin. Okei, okay, kyllä meillä happikin riitti. Ja... sitten... Se oli vissiin ihan tuolla perällä. Me ei edes nähdä tällä hetkellä sinne. Tää onkin tämmönen pitkämuotoisempi eskorttaus. Oho, täällä on liivoja. Ehkä me ei mennä tonne pohjaan nyt tän kanssa. Mutta nää me napataan kyllä talteen. Saatiin 60 ja saatiin ostettua kaikki mitä mä halusin. Joten ihan hyvä diili. Okei, okay, niin on. Mä voidaan edelleen uida tän kanssa. Tätä nyt uponnut tonne jonnekin pohjaa. Joo, elikkä ei muuta kuin käydään tää roudaamassa sinne. Ja sen ei vissi, no kohtaan se selviä, että kasvoiko se automaattisesti sitten kasviksi vai joskus myöhemmin vasta. Mä tos on tommonen nuotti. Se mä kyllä kanssa gräbätään. Jätkät on pistänyt tän oven takaisin kiinni. Se on teidän Exotic Dance Club. Okei, okay, meni
ihan eri kohtaa kuin mä luulin. Flowers need butter to grow. No, niinhän ne tuppaa tarvitsemaan. Pitäis mun ite kostutella se tämmösellä. Katotaas. Tää oliko se tässä jujuna. Katsos on tommonen endgame-palikka. Ei se kyllä tästä ainakaan kasvaa. Ei kun kasvaahan. Mä olin vaan niin... Täältä kuvakulmasta näytti, ettei käy mitään. Ja nyt jos siihen läväyttää hatun, niin saako sieltä herkkuja? Vai tarviiko se lisää vettä? Ehkä se tarvii lisää. Käyvä se vielä siellä ylhäällä, minne yritit walljumpata. Jos sinne on joku muu reitti, niin kyllä mä voin siellä käydä. Napa taas toinen tämmönen vielä, että oliks se nyt tän... Että meiltä vaan loppu vesi kesken vai mikä? Eikö se kasva sitä enempää? Okei, kai sen pitäis vaan antaa tos olla hetki. Käydäänpä sitten katsomassa, miten tämän kanssa käy. Okei, tää on vaan ihan suora viiva. No niin, vaan suora viiva, hehe. Just niin. Siihen walljumpi. Niin joo. Vedetään sillä mustekalalla huijauksen päälle. Vedetään sitä kameran nyt ihan suoraan. Noin. Ja sitten hanat päälle. Ja... Ei hitto, että... Ei ihan päässyt. Tosi monta jää välistä. Voinkohan mä vetää sillä mustekalalla myös tonkin? Ja kokeillaan vielä. Se oli kyllä taas lähellä. Ei pitäis muuta kuin suoraan mennä, mutta se, että kun tää mun lähtökulma on ihan vähän vinossa. Sit kun mä adjustaan yhtään, niin se menee piloille. Ei ole hyvä tämä. On muuten ihan superhyvä tää biisi täällä. Tulee mieleen se Final Fantasy 15 rillausbiisi. Ja nyt! Yes. Nyt saatiin kaikki. Täältä napattaa meidän IQ-palkinto. Muunihan näistä kaikista tulee. Sitten on taas vaikka tämä veijari meille. Hei. Ja oliko meidän... Minnekäs meillä oli tarkoitus mennä? Tuolla ainakin näkyy jotain. Käydään siellä nopeasti. Raketti. No, mitäs sieltä löytyy? Olihan täällä ihan mukavasti näitä, mitä mä en muistanut tai tiennyt ollenkaan. Tää on jännän näköinen paikka. Onks tää vettä? Ei kun... Tuommoista... Onks tätä geeliä? Vai pilveä vai mitä tää on? Ja nyt kaikki saa nauraa. Okei, sinne suuntaan ei jatkunut mitään. Entäs tuonne päin? Siitä aukee toi laavarinkula. Kiinnostaa, kun näissä paikoissa on aina salamuuni, että minnehän se on tällä kertaa pistetty. Yritetään pitää silmät auki. Ehkä me vaan aktivoidaan toi rillimaisteri tosta aromipesä. Hattaraa. Ja pilveä. Okei, kyllähän toi... En mä tiedä, mun mielestä jotenkin ekana näytti geelille. Ei näy vielä mitään semmoista, mistä pitäis kiinnittää huomioon. Voi olla, että on mennyt jo. Joo, tosta on reitti. Okei, oli siinä pieni reikä. Mä en ollut varma. No, blokit näyttää 3D-printatuilta. No, pikkasen. Mä en oo ikinä nähnyt mitään 3D-printattua, niin mä vaan uskon. Onks toi joku salameista? Tekis mieli uskoa, niin...
Okei. Se ei hypännyt. Tai siis hyppäsin liian myöhään. Katsotaanpa nyt uusiksi vielä. Mutta ainakin lähtökohtaisesti tässä alussa ei ole mitään, joten voidaan ihan hyvällä omalla tunnolla mennä eteenpäin. Toi on se mesta. Joo, okei. Eli meidän pitää vaan katsoa fiksummin se kohta, mistä me mennään sinne. Et mä vaan päätin täräyttää sinne, ei olla mitään sen kummempaa sotasuunnitelmaa, niin rotkoonhan se meni. Tää on kyllä, tää on kivan näköinen paikka, vaikka tää on näin yksinkertainen. Au. Kaikki gualat minä mukaan lukien. Eli tonne pitää päästä. Taas siinä tuo laavat sydämi päälle. Ja kyllä tää näköjään auttaa, että tän heittää tän käpinkin. Tehdään sitten tota veivaamista enemmänkin, niin nähdään, että minne me tästä voidaan mennä. Tonne. Noni, ja nyt varmuuden vuoksi, noin, hyvin näkyy. Veivataan vielä lisää tätä ohjainta. Ja mennäänkö me vaan ineen? Nähtävästi. Okei, siellähän se muunneroinen oli piilossa. Ei ollut tällä kertaa ihan superjemmassa, että kuitenkin tää koko rakennus tai rakennelmasysteemi näkyy semi-helposti. Eri juttu, jos olisi vaikka ollut kokonaan tän pilven tai geelin tai hattaran peitossa, niin olisi ollut vähän hankalampaa. Mutta kiva, että löydettiin jopa itse, eikä ollut, että please, kattokaa joku guidesta. Ja sitten tästä myös. Okei, se olikin siinä. Sehän meni kivasti. Maasto on voimaa, tärkeämpi tekijä. Aha. No nyt tuli kyllä jotain. Tai jotain syvällisempää. Elikkä nytten meillä on vielä to-do-listalla, että me käydään vielä semmosella lentävällä boitsulla tuolla täällä suunnassa. Ei yletytty. Au. Nyt se kiiltelee. Voisiko siinä nyt olla se? Vai aukeeks ihan legitist vasta sitten? Okei, okay, noni. Muunihan se siellä. Nyt ollaan vissiin... Joo, nyt ollaan 20 paremmalla puolella jo. Niinku iän ja muunkin puolesta. Mutta tuota. Tuolla näkyy meidän seuraava uhri. Laitetaan sen kukkamoottori päälle ja sitten lätkästään tää kaveri meille haltuun. Eli tonneko? Ekana mä haen noin. Noin, saatiin kaikki. Saving. Okei, kiitoksia. Elikkä voidaanko me vaan ihan tälleen brum, tosta noin. Okei, tämä oli varmaan se menumesta, mistä puhuttiin. Ja nyt tämä kaveri on kyllä vähän oven edessä, että nyt ulos täällä. Noni. Onkohan täällä joku kovemman luokan pusletus tiedossa, kun meidät tänne käskettiin. Okei, tää ainakin meni vielä ihan nätisti ilman mitään jekkuiluja. Äläpäs nyt roiski minun päälle sitä. Tehdään pieni katsastus. Tää ollaanko me missattu jo se spessumuuni, koska niitä täällä löytyy. Pidetään pieni yhden pysähdyksen taktiikalla. Pentsa-asema. Ja sitten tuosta eteenpäin. Mennäänkö meillä oikeastaan riittää vesi? Näköjään. Ai hitto, ne osaa... Mäkin ajattelin oudosti, että ne osaa ampua vaan silleen niinku sivuille ja... Niinku silleen... 2D. Tai niinku D-patch-tyyppisesti, että ne ei osaa ampua silleen sivuttaa, mutta kyllähän ne osaa. Siellä ylhäällä oli se kielke, niin sinne pääsee sellaisen taulun kautta. Okei, tää taitaa olla nyt sitten niinku tämän alueen ulkopuolisia neuvoja. Katsotaan ne tämän jälkeen. Ei muuta kuin eteenpäin vissiin vaan. Saadaan noin rahat tosta. Ai hitto.
meni hetki hahmottaa, kuinka vakava tilanne tossa oli, kun one-shotti poisonia. Me ei kyllä sitä meidän bonusjuttua saatu ollenkaan, ja miten me päästään edes pois täältä? Niinku... Ilmeisesti niinku tästä ei kuole, tai jotain. Ei kun... Ahaa, eli toi oli se meidän bonusmuuni, toi äskeinen vai? Okei. Okay. Eli jos riitti bensat, niin sitten sai sen toisen jutun. No, okei. Okay. No sehän meni nätisti. Eli... salainen muuni... Joo, okei. Kyllä. Siellä ylhäällä oli se kielleke, niin sinne pääsee taulun kautta. Joo, okei. Elikkä me ei voida nyt asialle tehdä mitään. Sille kielekkeelle, mikä... näkyy tuolla ylempänä. Eli sinne me ei päästä nyt mitenkään. Okei. Lähdetään sitten palauttaa nämä muunit ja katsotaan, mitkä seikkailut meitä odottaa vielä seuraavana. Käydäänkin jotain säätämässä vielä. Katsotaanpas tänne. Tein muuta kuin muunit masinaa ja katsotaan, että... Osuppa nyt! No niin. Se meni vähän vaikeamman kaavan kautta. Tosi outoa ajatella, että kun on ollut jatkuvasti niin kylmä, että nyt kun täällä paistaa pikkasen aurinko, niin tää huone on jo niin kuin ihan... Mulla on ihan älyttömän kuuma täällä tehdä tätä striimaamista tai videoita ja nyt. Ja tästä tää vaan lähtee rillaantumaan entisestään, kun lähdetään siirtymään oikeasti tonne kevääseen ja kesään, niin tulee olemaan kupihetkiä. Pitää vaan jossain kylpytakissa tehdä videoita varmaan. Vai että Luntzeon Kingdomi. Tästä tän graafisesta tyylistä mä en oo ihan älyttömän mielissäni. Toi väriteema on mukavaa, mut vähän jotenkin hassu, kun tää näyttää ihan semmoselle, että joku, joka on opetellut käyttää jotain Unreal Engineä tai niinku literaali jotain pelinteko sydämejä ja sit on tehnyt vaan tommosia low poly palikoita ja vaan lätkässyt niitä tonne. Ja se näyttää siltä, että ei näytä mun mielestä semmoselle Nintendo polishatulle tosi tyylikkäälle paikalle. Nyt niillä on vettäkin jo ja sitten ei muuta kuin jotain taas jotain kivoja ohjeita. Luntzeon Kingdomi seuraavana. Country is famous for using a volcano to prepare a dish called Stupendous 2. Okei, kyllä täällä on paikalla semmosia, jotka tästä paikasta tykkää. Tästä väriteemasta mä siis tykkään. Täällä oli mun mielestä ihan kivoja muunejakin, mutta vähän jotenkin häiritsee tää, että minkä tyylinen tää paikka on. Mutta ei tää mikään huonoin kingdomi ole. On vain jotain omia ongelmia tämän kanssa. Tässä taas kun me heti kättelys vähän tämmöstä kasameeninkiä. Okei, tuolla olisi noita tämän paikan, ei sanotaan tomaatteja tai vastaavia, mitä voi keräillä, mutta emme kyllä tällä kasalla. Voidaanko me pärjätä kolmella? Käydään kokeilemaan, kun toi yksi nyt päätti jo kuolla pois. Hei, hieno hyppy. Tää on tämmösiä laavatomaatteja, annetaan niitä ihan rullailla siinä ihan rauhassa. Sitten pojat, juoskaappa nyt hei! Melkein tipahettiin. Okei. Kyllä tää näköjään riitti. Vai riittikö? Hei, meiltä puuttu se yksi dude. Niin, eihän me tota saada. Oi, hanat auki. No, lähdetään sitten vaan eteenpäin. Ei saatu sitä. Jo tuolla mainittiin, että kappas vaan, täällä on tää yksi kumpa lisää. Että eikös pääsiäinen oo ihan kohta, kyllä se on ensi viikonloppuna. Me postettiin jo vähän etukäteen pääsiäismunia, niin vähän maisteltiin niitä. Mutta nyt, koska mulla oli silloin sen kalabossin tai mustekalabossin aikana puheenaihe, jota en sitten muistanut mainita, niin tällä viikollahan julkaistiin se Detective Pikachu. Ja sitten
vähän eri genren peli, se A Way Out, joka on ilmeisesti niinku semmonen co-op only peli. Niin onks täällä kukaan hommannut kumpaakaan niistä? Tai aikooko hommata? Mua niinku se Way Out, silloin kun sitä näytettiin, niin kiinnostaa niinku tosi paljon. Mut mä en tiedä, sitten mä en oo kuullu sen, niin sen ilmoituksen jälkeen mitään, niin ei osaa sanoa vielä, että kuinka semmonen peli se on, mistä ite tykkäis. Mutta kiinnostaa kyllä kuulla, jos täällä on semmosia. Ja sitten se Detective Pikachu on kanssa semmonen, että no totta kai mä Pokemonista tykkään, niin kiinnostelee, että mitä mieltä siitä on tyypit ollu. Ja se A Way Out tuli samana päivänä sen Detective Pikachun kanssa. Ja markkinointiin ei vissiin ollut käytetty rahaa ollenkaan, et missään ei näkynyt, että se peli oli tulossa, muuta kuin sitten, että pelikaupat huuteli perjantaina, että hei, tulkaa hakemaan, että meillä on varasto täynnä. Niin molemmat pelit on semmosia, mitä niin kuin en pitäisi outona, jos ne joskus tulisi ostettua, mutta haluaisin kuulla kyllä vähän enemmän niistä ennen kuin päättäisi tehdä minkäänköisiä ostopäätöksiä. Että onks esimerkiksi Detective Pikachu semmonen niinku Pokemon ei Saturnöy vai jotain ihan muuta. Että onks se niinku kuinka läppä tai tyhmä tai tosissaan se ottaa itsensä se peli ja muuta tällaista. Niin useampi aspekti, mitä ei siitä tiedä, ja sitten lisänä se, että se on Pikachu. Mä en tykkää Pikachusta. Mutta ilmeisesti silloin sit on tullut se elokuva, niin silloin kuitenkin eri äänenäyttelijä siinä pelissä. Ja se pelin äänenäyttelijä on vissiin Kai Chi Tang, joka oli ton Fire Emblemistä useamman hahmon ääni. Varmaan tunnetuimpana sen Awakeningin Owainin ääni, joka on tosi hyvä. Niin voi olla, että siitä ehkä jotain iloa irtoaisi. Ja mikäli se Detective Pikachu sitten on sellainen, että mä siitä välittäisin, niin enpä näe mitään ongelmaa tehdä siitä läpipeluuta, mikäli se on semmonen, mikä tulee ostettua. Mä oon ihan hirveen vähän jos yhtään tehnyt niistä spin-offi-pokemoneista, kun Mystery Dungeon on semmonen, että niitä on ollut ihan ok pelailla, silleen offscreen, mut mä en varmaan oikeesti keksis ikinä mitään sanottavaa, jos niistä pitäisi tehdä videoit. Siinä on niin paljon mun mielestä sitä downtimea, milloin ei niinku ois mitään sanottavaa. Delicious. Ahaa, täällä on tää ihan supermehevä musiikki. Se hyvä puoli tässä paikassa on kyllä tällainen pizzeria, welcome! Tällainen oikein kiva pizzeria fiilis tulee tästä. Ja nälkähän täällä tulee pakosti. Oho, muuneroinen tuli sieltä. Ja sitten meidän pitää päästä takas tonne ylös. Tönks. Onks tää tällainen, missä on mahdollista harrastaa seinähässä köyntiä? Kyllä! Kuuluu vaan hyviä asioita sitä Detective Pikachusta. Okei, mua on kyllä kiinnostaa, että mitä hyviä. Tai silleen, että joo, totta kai jos on hyviä asioita kuullut, niin se on lähtökohtaisesti parempi juttu, kun on kuullut paskoja juttuja siinä. Mutta se, että minkälainen se gameplay on, minkä genren peli se on ja muuta tämmöstä, niin on paljon kysymysmerkkejä. Mä en ottanut tämmöseen vissiin vielä joutua kertaakaan tässä läpipelussa. Tosi outo, kun näitä on monessa paikassa. Näitä slotseja. Elikkä se oli silleen, että ton sydämen jälkeen tulee muuni. Noin. Sydän, muuni. Okei, se meni paskaksi. Olis pitänyt... Mä varmaan liikutin ohjaat vahingossa se... Joo. Se meni tolleen pieleen. Mä en saa liikkuu ollenkaan tolleen sivuttaissuunnassa. Otetaan uudestaan. Tää oli eka kerta ikinä, kun mulla on mennyt tää pieleen. Ja nyt ei minkäännäköisiä sivuttaisliikkeitä ennen kuin toi on palautunut toi käppi meille käteen. Noin. Koska muuten se ottaa vahingossa sen seuraavaan. Noin.
Aha! Nyt hävettää aika urakalla. Eihän sieltä saa mitään muuta kuin yhden rahan. Noni. Kolmas kerta ja silleen. Noni. Mä en keskittynyt yhtään. No niin, nyt hei pojat, nyt ihan oikeesti. No nyt mennään ihan tähän viereen. Ja sitten kun sydän on mennyt. Noin. Nyt me otetaan täältä, muuten mä rakekuettaan täältä. Noin. Kyllä. Nyt on 2/5, se on aika huono skore. 3/5, se alkaa olla niinku ihan syötävissä. 4/5 on semmonen ketsupin kanssa on täydellistä. Ja 5/5, siihen ei tarvi edes ketsuppia. Nonni. Mene sinne sivuun. Tota mä en uskalla harrastaa, että vetäsee monta kerrallaan. Toi käppi ei mene mun mielestä niin pitkälle, että pystyy se saamaan ne kaikki kerrallaan. Joten mä harrastan mieluummin tota yksi kerrallaan nappailua. Hauskoja pulleita lintuja. Suoraan pataa vaan täällä paikassa. Mutta ilmeisesti ei ole vielä ihan selkeänä se, että mikä genre tai muuta nyt noista peleistä sitten on, että no pitää tutustua asiaan. Se on taas tämmönen, että ei vitti nykyään ihan vaan kylmiltään käydä nappaamassa peliä kaupasta, koska siinä on ollut huonoja lopputuloksia tässä. No ei nyt ihan lähiaikoina, mutta se niinku vuosien varrella on tullut ostettua huonoja pelejä, kun ei ole tutkinut tarpeeksi, että onko semmonen, mistä ite välittäisi. Kappas vaan, täältähän löytyy tämmönen isompi veitikka. Ei muuta kuin peremmälle vaan. Ja sinistä muunia sieltä tulee. Jännä, että on sininen, ettei se on tommonen niinku keiton värinen. Tommonen ihan vaalea täällä paikassa, mutta sininen erottuu täällä väriteemassa ainakin hyvin. Käydään katsoa, mitä tää kauppa tarjoaa meille. Kokkikamat varmaan tarvitaan, että päästään tuohon suljettuun huoneeseen. No meillähän on tarpeeksi, no niin. Mehän käydään se sitten hommaamassa nyt ja sitten lätkästään taas tää meidän perinteinen geari päälle. Ja niin totta, tämän myyjä ei meille noita muuneja myy, vaan se on tuo viereinen. Kyllähän tässä nälkä alkaa tulee, että katsotaan mihin asti tätä paikkaa selviydytään. En tiedä, päästäänkö ihan välttämättä kokonaan, kun ei ollut välttämättä tarkoitus ihan painaa taas sitä maksimimittaista striimiä. Mutta oli mukava päästä taas jatkamaan. Eikö niin totta, mehän vaihdettiin just tuolla oikee kostyymi päälle, niin ei tarvi erikseen käydä vaihtamassa kalsareja takaisin heti. Morjesta vaan. Onks teillä vaikea kokata, kun teidän jalat ja kädet on sama juttu? Joo. Tää oli tämä. Se oli hyvin kuvattu. Ekana mennään tänne näin. Ja sitten me saadaan se salamuuni. Tää oli semmonen, että mä olin tuolla ihan perällä. Ja sit olin se, että missä se salamuuni on. Ja sitten piti tulla takaisin tänne alkuun asti. Vähän siellä alkoi ilmeisesti lagaamaan. Mä näköjään aika monta freimiä tiputtanut tän striimin aikana. En kyllä osaa sanoa oikein, että mistä tämä johtuu, mutta tottavasti mä nyt selvitään hengissä tähän loppuun asti. Joo, tämä oli vähän hankala kohta. Meidän pitää hyppiä näitten päälle, että niistä muuttuu platformeja. Onneksi meillä on toi dassi kuitenkin. Ja nyt toivotaan mä nähnyt mitään. Nyt vaan mennään tähän kohtaan ja sitten dashillä noin. Aha, okei. Okay. Meiltä lähti se sitten. Me osuttiin tuohon padan reunaan ja me menetettiin se meidän tulipalloformi. Ja nyt tää kohta pitää hoitaa uudestaan. Tää oli ekallakin kerralla semmonen, että tähän mä taisin jopa kuolla pari kertaa. Ja se ei anneta ihan hirveen monta
mahdollisuutta tälle toiminnalle. Joo, no niin, siihen tipahdettiin. Oho, tein vahingossa jonkun kikaa ja melkein lensin alas. No niin, uusi yritys. Tää ei onneksi tää niin pitkä paikka on, että tässä kestäisi niinku ikuisuus yrittää monta kertaa, mutta tää silti... Silti hankala. No niin, elikkä tämän päälle, noin. Sitten mennään vaikka varmuuden, kun onks tästä sivusta. Sitten, nyt en tiedä, ylvyytettiin, no niin. Ja nyt riittää, että päästään tähän. Ja... Saadaanko me, mitä me hyödytään, jos me tehdään toi? No niin, jes, nyt yletyttiin. Pienestä se on kiinni. Ja palkinto on... tossa. Voi ei. Mä katoin, että se ilmestyi tonne padan viereen, jonka takia mä menin pois tosta formista. Eli tää ei mennyt vieläkään. Mä teen tästä itselleni ihan turhan vaikeeta. Ei helvetti. Ei hitto, että hävettää. Noni, noni. Sitten osu. No niin, kyllä me osuttiin ja kuoltiin, noni. Joo, toi salainen muuni tuli ihan siis niinku ilmaiseksi. Onks se siellä enää? Hei. Joo, toi syvyysnäkö petti ihan kokonaan. Ja mä katsoin, että se muuni lensi siitä padasta ulos. Mutta näin ei käynyt, joten ei muuta kuin uudestaan. Yllättyykö? Kyllä. Joo, no niin. Tää on tosi lyhyt paikka, mutta mä muistin, että tää oli mulle ihan hirveen vaikea. Niin kuin näkyy, se tosta oikein hyppää ja se... Eikö näytäkin, että se olisi tuossa vieressä, mutta sitten kun tuosta pyörättää kameraa, niin eihän se siinä ole. En voi olla ainoa, joka on mennyt tuohon noin, toivottavasti. Kyllä mä saatan olla ainoa. No, se on hoidettu. Nyt äkkiä tää kokkipuku päältä pois. Ja sitten ei muuta kuin... kalsarit ja länkkäri. Kyllä pärjää. En tiedä, oliko mulle peräti käynyt jopa sama juttu silloin, kun mä viimeksi olin tuolla, että meni jo läpi, mutta hehe, eipä mennykään. Okei, sitten. Tää on mielenkiintoinen designi tässä paikassa, että täällä on pakko käyttää tätä sun uutta formia, jos sä haluut ees tehdä täällä jotain. Täällä on niin paljon tätä pinkkiä laavaa, missä on mentävä tällä tulipalleroisella. Vedetään pienet boostit. Mä muistan, että siellä alkupuolella oli joitakin niitä salamuuneja. Mutta voitais nyt tehdä oikeastaan niin, että... Oi, saatana. Tehdään nyt niin, että kuollaan vaan pois. Sinne meni. Että... mennään nyt sinne, minne tää story meidät haluaa viedä. Ja sitten katsotaan ensi kerralla lisää noita lisämuunijuttuja. Ja nyt boosti ja sitten pois. Okei, tänne meidän näkään pakko mennä. Tämmönen hyppytti hyp meininki. Sitten muuten eteenpäin. Hetkinen. Takaisin päin! Ihan alkuun mentiin. Mentiin vähän liian nopea, ei saatu näitä liiloja ollenkaan. Niitä on aika harvoin pistetty tänne näihin salapaikkoihin, vaan ne yleensä on siellä overworldissa, niin enpä olettanut, että niitä on täällä. Kyllähän me nyt nää rahat käydään hakemassa. Vähän vaikea pysyä perässä just, että milloin tää aina nappaa automaattisesti, milloin ei. Kuitenkin on lähtökohtaisesti heittävä tuo hattu aina ite. Noin. Ja sitten ylös ja... missäs täällä... ois tota niin ollu se sala... tuolla. Noniin. Seis!
Okei, ei käynyt pahasti. Ja nyt tohon noin ja sitten villisti tonne sivulle ja... Tätä mä en oo löytänyt ikinä, ei huono. Pork flicking ditcher. Pork, ei kun fork. Ja... Oi, mikä jekku. Seis! Ilmaveivi! 95! Never forget! Hei, perkele! Seis! No me saadaan kuitenkin vissiin pitää se muuni. Tää paikka pitää vetää vaan uudestaan. Mut mehän saatiin molemmat muunit, voidaan me lähteä vaan meneen. Mut... Niinku... Ihan sama, mä menen varmuuden boksille. Koska mä haluun päästä sieltä... toisesta uloskäynnistä ulos, jos täällä oli kaksi uloskäyntiä. Jos ei, niin sitten... Tää on ihan pelkkää pölmöilyä, mitä mä tällä hetkellä teen. Mutta oli kiva puzzle. Oli vaan oma vika, että... Belleilin! No niin jo, tähän onkin tämmönen... Pokemallin esimerkki, miten nopeita voi mennä. Ja mä halusin vaan noin rahaa tosta. Ihan... Kävin vaan fyrkat hakemassa. Okei, se on tää sama ovi, mistä me poistutaan. Voi bels. Ei sitten auttanut mitään mennä uudestaan toi. Okei. Sitten turpo päälle. Eikö me päästä täältä mukaan? Pitäis meidän kiertää täältä jostain? Noin. Vedetään uudestaan toi kohta. En hahmottanut, että mistä päästään pois. Ja hypätään takaisin tänne kylille. Ja sitten mennään täältä gräbäämään tämmönen tulikaifari. Ja sitten lähdetään liikenteeseen. Mitäs täällä olisi tarjolla? Okei. Nähdään vaan, että siellä on noita liiloja. Eli sinne ei vielä. Mutta on kyllä niin oudon herkullisen näköistä, että pinkki mömmö täällä. Tää on tämmöstä rahkapankas jälkkäri. Namittelu. Ja vedetään se nyt sitten ihan oikeesti tänne päin, mihin ollaan menossa. Mites tota? Mitäs on homman nimi? Pitääkö meidän... Ainakin tämmönen kokkijannu meidän varmaan pitää gräbätä. Mitäs on taas tätä tosi outoa, että nää hyppii loputtomasti. Joka on outo juttu. Joo joo, en olla kyllä nyt pilliilemään. Mikäs juttu me ollaan missattu? Me ollaan ihan kohilla, mutta toi ei aukee. Katsotaan, mitä meidän pitää tehdä, että me saadaan se sydämi auki. Tää on tämmönen hajotettava. Okei, siellä on tommonen salaovi. Ehkä sitä me en tee nyt. Tavataan se kuitenkin noin. En tee resettaako se, jos täältä alueet lähtee pois. Käydään se vaikka tuossa ylhäällä, jos me löydettäis, että mikä kohta tässä piti aktivoida, että on pönikän saa auki. Mut tuskin se on silleen, että tapa kaikki. Marjossa se aika harvoin on se ratkaisu. Se on yleensä vaan Assassin's Creedissä. Ah, niin täältä napataan muutamat liilat mukaan. Onko täällä sisällä nyt joku salaisuus? On. Siinä on vipu. Ja... Noin ikään, jes. Päästään eteenpäin. Käydään nappaamassa siitä muuni. Ja Emille. Morjesta. Taas mikäs tää meidän seuraava objektive oli? Tähänkin tuli vähän näitä platformeja. Ja tuolla nurkan takana, missä näkyy tuo platformi, niin siellä on tosi vaikea objektive, mitä mä voisin jossain kohtaa kokeilla striimissä varmaan ensi kerralla, mutta en muista, että onko mä sitä ikinä saanut vietyä. Siellä on siis kans semmonen siemen, mitä pitää viedä. Ei kun siis on semmonen turnipsi, mitä pitää viedä sinne pataan, sinne kylään. Mutta tää reitti on aika hazardi. Tässä on tosi paljon juttuja, mihin se turnipsi voi vaan tuhoutua. Jos se on turnipsi. Se on siis täällä, mistä mä puhuin. Ja tapataan se tuosta toi liila. Sydämi, otettiin pikkasen hittiin. Siinä on joku ovi.
Oliko niin, että ton alla oli pelkästään... No joo, tehdään jotain myös nyt niin, että mä en jää nyt ihmettelemään salaisuuksia, vaan mennään nytten eteenpäin. Mä ensi kerralla tutkitaan sitten täältä noin kaikki bonusovet, niin monta kuin niitä on löytynyt jo. Mä nyt vissiin, siinä näkyy jotain, on jo kolmisen eri tuommoista ovea nähty. Ai hitto, sehän teki meille jekut. En olettanut, että se osuu meihin tosta, kun me oltiin kuitenkin seinässä kiinni, mutta pää osuu maahan asti. Ja täällä tulee taas tämmönen mielenkiintoinen kapture. Me ollaan kinkku. Ai, että on kyllä herkullisen näköinen hyppivä kinkku täällä, että ei muuta kuin kiinni vaan. En tiedä, miksi oli kiven sisässä, että on tämmönen linnakinkku. Ei kai se ollut sakkolia. No joo, nyt oli vähän liian tiukka puni. Joudutaanko me bossille yhdellä HP:llä? Tämmöinen kysymys heitetään ilmoille. Okei, jotenkin me tosta sitten hiilaannuttiin. Ei näköjään väliä, mitä kautta me mennään. Olen pikkasen täällä. Balabersis! Ai. Okei, joo, olisi pitänyt ottaa toi vähemmän ekstreme reitti näköjään. No nyt päästiin kuitenkin. Ja saatiin tripla amazingit. Vai nappaako se lintu nyt tai jotain? Taisi olla kääritty liha. Hihi. Kyllä. Niinku, kyllähän me tämä tripla tästä nyt saatiin, mutta... Niinku mainitsinkin jo, että mentiinkö me bossille yhdellä HP:lla, niin tämähän on siis bossi, mutta se taitaa aktivoitua sitten vasta myöhemmin. Okei, nyt taitaa padalle tapahtua jotain. Sieltä vähän jyrähtää. Ja... sieltä tiputaan nätisti alas. Tällä kertaa ei Bowserin toimesta. Siellä on joku uusi reitti. Mä en ehtinyt hahmottaa. Ei oikein, tuolla näkyy reitti. Tulivuori räjähtelee ja muuta. Mutta voitais kolme muunin päästä lähteä täältä suoraan menee. Et, siinä on se outo juttu taas, että hei, sä et suoritettu tämmösen triplamuunin jutun, mutta joo, eikö nyt tultiin vaan. Tehdään tämmönen. Hän on ihanen on nyt perillä, että mitä tässä mun kannattaisi nyt duunailla, kun toi siirtyi tonne vielä pidemmälle. Kyllä mä voitais oikeastaan lähteä vielä jahtaamaan sitä. Saatiin toi hoidettua. Ja... käydään nappaamassa noi liilat tuolta, kun kerran mä tänne tulin. Otetaan siitä. Ja voi olla, että itse asiassa pitää mennä eteenpäinkin muutenkin tällä. Siinä oli joku tykki. Tällä tulipallolla, niin voi olla ihan hyväkin vaan, että meillä on tää formi. Onks täällä tulit-systeemillä... systeemillä? Tää oli joku ihan uusi sanavalinta. Onks täällä joku nimi, vai onks tää vaan joku Pire, Borb, Ude? Mä en oo mitenkään ihan maailman tietoisin näistä Mario- tai Zelda-vihollisten nimistä. Molemmat on vähän semmosia, että ne ei oikein oo mieleen jäänny. Et siinä kohtaa, kun pitää muistaa 700 Pokemonia, niin sitten välttämättä enää muista peleistä ei muista niin hyvin. Mikäs salajuttu täällä on? Okei, se tuo vaan tänne mestoille, missä me oltiin aikaisemmin. Missä me tiputtiin sinne. Laavan puolelle. Tästä tehdään tämmönen extreme hyppy. Ja tää vaikuttais kyllä ihan sille mestalle, minne meidän piti mennä. Tää oli ihan hyvä idea, että käytiin gräbäämässä sitten ne liilat, kun saatiin vahingossa ihan oikein reittikin aikaiseksi. No, tosi tyhmä hiustyyli noilla rothereilla. Tulisimme vaan tänne kaupungille jotain eri reittiä. Only way to the peak. Okei, no sinnehän me ollaan sit menossa. Tulipallon nimi on kai joku japaninkielinen nimi tulipallolle, jos muistan oikein. Onks se vaan Lava Bubble? Capture-listassa.
Missä me nähdään Capture-lista? Meinaa tulla aivastus. Ihan pieni hetki. Okei, no aivastus tulee sitten joskus myöhemmin, se päätti delayata itsensä. Mä en ole ihan varma, mistä siihen Capture-listaan pääsee käsiksi, niin ei pääse nyt kurkkaamaan. Ja sieltä sitten ei muuta putki alas. List ja sitten L ja R. Okei. Mä ajattelin, että tää näkyy vaan eri kartat. Mutta joo, Frog, Sparkpyllon, Parakumpa, Tsentsom, Brude, just. T-Rexi, Konpa, Nuklotek, no se oli hieno nimi. Raketti, Zipper, no sitähän se on. Puslepart. Ei taju. Sherm. Boulder. Saatis me se kinkku tänne kans. Ole. Tää on just tätä. Future of Mario Kames. Lava Bubble. Joo. Ja kinkku. Ja sitten X kun painan, niin se striimaa. Siellä luki, että X:llä Twitch. Kinkut esiin striimikäyntiin. Sehän on nykyään kielletty. Ei saa kinkkuja esitellä striimissä tai tulee bännit. Jossain pelissä. Okei. Jossain muussa pelissä oli sitten nimet jotenkin jabanilaiseksi päin, mutta tässä se oli vaan kopla. Kyllähän me nämä liilat messiin napataan täällä. Noin. Alakertaa näköjään enemmänkin. Hei, täällähän on muuneroinen. Seis. Okei, jätin tänne pohjalle. Tuleeko joku näistä hassun näköistä pötköistä ikinä alakertaa? Kyllähän ne tuli. Ja tuosta talteen. Mikä jossain peleissä oli Bodobo. Joo. Tässä hyytelön kyydissä pikkasen ja sitten hanaa. Ja nyt meidän pitäisi päästä nätisti inserttaamaan itsemme tohon noin. Kas näin. Inserttasin itseni tulille. Tällaistakin termiä voi välillä käyttää. Tähän varmaan jonkunnäköinen platformi saadaan. Joo, ihan en kävelen ajatellut mennä tosta. Kukkatiellä showdown. No, tää on tää meidän seuraava objektiivi, joten kyllähän me nyt tämä lätkästään tästä kasaan vielä. Siinä oli jonkun verran kiipeämistä, jos muistan oikein. Ja siinä on Pirai, ja sehän lähti nätisti pois. Okei, nää liikkuu. Halutaan varmaan käydä katsoa, mitä tuossa arkussa on. Siellä on pari kolehtia. Ei ollut ehkä sen arvoista, mutta eipä ollut kyllä paha kertoreittikään. Okei, sieltä tuli vissiin ihan niinku ihan ok viikkorahat kuitenkin. Kilisi sen verran kauan aikaa. Tuota noin. Liikkuuks joku platformi tässä? Okei, no menee. Ajattelin, että mites meinattiin tosta jatkaa. Täältä tulee lisää rahaa. Hei. Oi. Oikein heitti mut pois täällä. Okei. Tonne suuntaan pitää siis mennä, niin päästään eteenpäin. Noin, hyvä. Meinasi vähän lyhyeksi toi hyppy. Jaa, noin. Kyllä, tarkoitus oli ottaa toi checkpoint. Tuolla näkyy jotain kivaa. Mehän käydään se kurkkaamassa ihan kohta. Ikänä pelottaa hypätä näissä kohdissa, että jos se hyppy ei vaan lähe tai painaa väärää kohtaa, niin tärähtää tonne laavaa ja sit tulee joku tripla hitti putkeen ja Bersiille käy huonosti. Noniin, täältähän tuli tämmönen HP-juttu. Switch-peleistä en yleisesti puhua tällä hetkellä. Ja sieltä oikein
tarkkaan harkittu hyppy tosta tolleen sivuttaen. Mitenkäs muuten on tullut pelailtua tässä lähiaikoina? Mulla tänen on ollut aika Fire Emblem Warriors -painotteista tää pelaaminen tässä tällä viikolla, kun tää Pro Controlleri tuli tosiaan vihdoinkin huollosta silloin viime viikon viikonloppuna. Ja nyt tää on oikeesti toiminut. Ne vedetään käytännössä ihan uusiksi tän ohjaimen, niin ollaan sitä grindailtu ihan kunnolla. Ja sitten hitusen Overwatchia, minkä verran on nyt tän pystynyt tässä ohjassa pelailemaan. Okei, oli vähän eri suuntaan lähti hyppy kun ajattelin, mutta hyvin meni. Onko Breath of the Wild paljon pelannut? Mä pelaan sitä sen niinkun 50 tuntia suurin piirtein silloin kun se tuli. Mä pelasin viikon tai kaksi sitä, jos mä muistan oikein. Ja sen jälkeen mä en oo palannut siihen muuta kuin jonain ihan puolen tunnin pelisessioina. Se ei ollut semmonen, mikä muhun iski ihan yhtä paljon kuin koko maailmaan, että se oli Game of the Year of All Time ja silleen, että ihan kaikki universumin palkinnot sille meni, että kyllä mä sitä tykkäsin, mutta Zeldassa mun lemppari, okei, se meni sit perseeltä, kuoltiin ihan kokonaan, on ne temppelit. Ja siinä ne isot dungeonit, niitä ei ollut ollenkaan. Ja mä myös tykkään Zeldassa juonesta. Siitä huolimatta minkälaista se on, mutta se, että siinä on joku syy mennä eteenpäin. Toi, kun se, että Marjossa sehän riittää vaan, että sanotaan vaan, että joo, rinsessa on napattu, mene sinne. Niin okei. Okay. Mut Zeldassa kuitenkin ollaan fantasiamaailmassa ja pelin nimessäkin oikein mainitaan legenda, että siellä kuitenkin olisi jonkunnäköisiä tarinoita siellä pelillä kerrottavana. Ja sitten kun se koko pelin tarina oli tapahtunut jo ennen kuin se peli alkoi, niin ei oikein ollut. Oli vähän semmoista, että katseltiin vaan, että mitä sen sodan jälkeen oli tapahtunut. Eikä, että siellä pääsi itse vaikuttamaan asioihin. Ja se harmitti suunnattomasti, että sen aftergame, sitä ei ollut ollenkaan. Niin se oli tosi harmi juttu, että mä olisin halunnut nähdä sen niin kuin pelastetun Hyruleen ja olisi niin kuin voinut nähdä, että ne alkaa vaikka rebuildaamaan sitä Hyrule Castlea tai tällaista, että olisi voinut tulla vaikka monta semmoista sidequestia, missä voi viedä rahaa ja materiaalia niihin kaikkiin kyliin, mitkä oli mennyt rikki. Ja se olisi niin kuin vaan buildattu se koko kingdomi uudestaan. Niin silloin mulla olisi riittänyt ihan eri tavalla intoa siihen aftergame tai niin kuin sen bossin jälkeen grindaamiseen, mutta siinä ei ollut sitä, niin mun loppu kiinnostus ihan kokonaan sen jälkeen, kun se vikabossi oli menty. No niin, nyt ollaan bossissa. Mä tsekkaan sitten, mitä ollaan puhuttu sen jälkeen. Nyt pitää ainakin jollain asteella keskittyä. Ainakin muistan, että meidän pitää näitä tulipallona mennä ton suuhun. Tai Berberi. Siinä on jompikumpi aina. Siinä on 50-50 chance, kun kyseessä on Marion peli. Ja nyt meidän pitää tosta sen yrjöstä kiivetä. Niinkin kiva kuulosta, kun se onkin. Ja tärähtää sitä naamaa. Joo. Ja olipa täällä lifea joitakin, että joo. Oli tuolla sisällä. Piti perunat pistää palasiksi, niin saatiin sieltä vähän OP:ta. Onkohan noi pippureita noi, missä on piikkejä? Näkin varmaan yhtä hassulta tuntuu, kun sellainen osuu kohilleen. Meillä on tänään itse asiassa vissiin keittoa luvassa täällä näin, mutta sinne me ei pippuria tungeta, ollaan selvitty kyllä ilman sitäkin. Ei tule niitä pommiyllätyksiä suuhun, että hei, oli just viimeinen lusikallinen tässä kylmokoisessa keitossa, että pum, pippuri, ja että rip se kaikki maku, mikä siinä ruuassa oli, että nyt te maistuu vaan pippuri. Tuo on kyllä ihan sekasin toi lintu. Kun kattoo miltä tää näyttää ja se, että kuka nyt lähtökohtaisesti muutenkaan yrjöilee piikkipalloja ja tommosia polygoni-safkoja ja no, ei varmaan tarvi enempää perustella. Okei, nyt tulee vähän tämmöstä mielenkiintoisempaa projektille momittia. Nyt. Okei, mä en tiedä miten mä selvisin tosta, mutta hyvin se meni. Mä luulin, että mä tipuin tossa ihan lovussa.
Mutta selvittiin. Ei ollut kuitenkaan no damage, koska se ensimmäinen hitti osui minua. Ja sitten lähdetään tosta nappaamaan täältä. Nyt katsotaan mitä olet tehtynyt kirjoittamaan. Monster Hunter Worldia, jos nekin on mainittu. Sen mä varmaan sitten purtsasen sitten, kun se tulee PClle, niin sitä voi siellä vähän pelitellä. Siellä on Overwatchia tietenkin tykitelty. Hearthstone, toivottavasti se on mukava se seuraava lisäri siellä Hearthstoneen. Siinä ei oikein tullut semmosia omiin pakkoihin soveltuvia kortteja ollenkaan. Siinä viimeisimmässä lisärissä siinä D&D-henkisessä. Vaikka teema olikin mahtava, niin ei oikein osunut kortteja kohilleen. Sitten katsotaan, mitäs muuta täällä on. Okei, okay, Skyrim on korvannut Breath of the Wild, ei tarvinnut niistä pelailla. Nonni. Sitten... Ehkä vähän liiankin avoin, yleensä backquestin takia ja kaksi pelaajaa. Joo, että oli se mun mielestä kiva, että ne päätti kokeilla tuommoista erilaista, mutta toi ei oo semmonen, mihin mä haluisin, että Zelda päätyy niinku pysyvästi. Mutta se voisi olla just kiva, että voi vähän balkkailla silleen vaikka jonkun kahden tai kolmen dungeonin välillä, että mihin menee seuraavaksi. Ja näin poispäin, että siinä on semmonen jonkunnäköinen rakenne. Mutta hyvä peli se oli kuitenkin. Mä nyt kommentoin vielä ennen kuin tämä striimi lopetellaan. Mä enää tonne seuraavaan Kingdomiin on menossa, joka näyttäisi Bowser Kingdomilla, mutta eiköhän meille joku pommi siinä matkalla vielä tapahdu. Sitten... Teki kaikki sidequestit ennen Final Bossia. Joo, mä en ite jaksanut alkaa niitä sidequesteja räpläämään sen Breath of the Wildissa. Ne ei ollut semmosia, mitkä tuntui ihan hirveen niinku vaivanarvoiselle, että siitä sai joku pari rupeeta tai jonkun safkan tai jotain, mutta nyt se oli kuitenkin käytännössä loputonta siinä pelissä, niin ei ollut semmonen fiilis, että nyt jaksaa hommailla. Sitten... Nyt onko Fortnitea kokeillut? En oo, mä en oo kokeillut kumpaakaan niistä Fortnitea enkä PlayerUnknownia, mutta PlayerUnknownin, sitä mä oon niitä vain Sossin Winin striimejä muutaman kerran kattonut, että no niin, ihan kiva seurata. Mutta eiköhän tässä ollut kaikki, mitä mä tällä kertaa tähän striimiin ajattelin. Tehän mä voidaan vielä hetki jutella tosta, me käydään noi aiheet läpi tuolla chatissa, mutta ajattelin, voi olla ihan hyvä lopettaa tää tallenne tähän, että saatiin hoidettua toi Seaside Kingdomi. Aika kokonaisuudessaan sen verran, mitä mä sieltä varmaan tässä läpipelustuun muuneen hommaamaan, ellei missä tuota tosi siistiä, niin tullaan uudestaan. Ja tänne Luncheon Kingdomiin me palataan ensi kerralla aluksi ja katsotaan, minkä verran me kaivetaan niitä muuneja tuolta. Ja sitten ollaan menossa Bowser's Kingdomiin, joka ei tule kyllä tapahtumaan tuossa kohtaa. Mutta kiitoksia seurasta, oli oikein mukava taas jatkaa tätä. Katsotaan, saanko striimattu ensi viikonloppuna, jos en, niin sitten sitä seuraavana. Tää kuitenkin on semilyhkäinen peli, että vaikka tässä nyt joku viikko jääkin välistä, niin silti hyvää vauhtia tässä mennään eteenpäin. Kiitoksia seurasta, ja sanotaan nyt tuonne YouTuben puolelle, että palaillaan seuraavan tallenteen parissa. Se on morjes!